Moi. Moi. Kiitos taas kyssäreistä, mitä olette pistänyt meille. Kaikki meistä on joskus kiroillut. Onko se noloa? Anteeksi. Vittu, et väsyttää. Niin mä käyn vessassa. Oi vittu! Oi saatana! Mitä tapahtuu? Ei jumalauta! Osuuko se pahasti? Ai vittu! No vittu just suoraan tuohon vittu pikkuvarpaaseen, kun mä oon saatana lyödyssä ennenkin tuohon vittu samaa kulmaan! Tarvitsä kylmää? No en mä vittu, kyllä tää tästä... Ai saatana! Vittu! No kirosanoja sanotaan välin voimasanoksi, mä hiffaan kyllä ihan hyvin, että miksi. Jep, jos satuttaa itsensä tai saa huonoja uutisia, niin nämä kirosanat saattaa vaan kummuta jostain syvältä. Ja se on ehkä outoa, mutta sit jollain tasolla ihan ymmärrettävää. Niin, kiroilu on periaatteessa aika turhaa, mutta joissakin tilanteissa voi tuntua tosi vapauttavalta. Näin on, mutta tietoinen kiroilu on sitten taas ihan eri asia. Katsotko vielä sit ikkunasta, että minkälainen, miltä se taivas näyttää siellä? Joo. Ei vittu, siellä kyllä sataa vähän. Osataan. Joo. Otetaan varjo. En mä jaksa kantaa mitään vitu varjoa mukaan koko päivää. Häh, näytä sit vaikka sadetakki. Niistä on aina ihan helvetinmoinen soija. No mä voin ottaa sen varjo sit, niin sun ei tarvitse kantaa sitä. Ei vittu, kiitos. Joo, ei mitään. Vitu hyvä. Lähtee aina kun me myöhästytään sieltä vitun palaverista. Joo. Palaveri, what the fuck. Oliko kiusallista? Mm, ja turhaa. Mulle tulee ylenpalttisesta kiroilusta aina sellainen fiilis, että se kiroilija oli jotenkin köyhä sanavarastolta ja että sillä on aika vähän sanoja, mitä käyttää. Niin, silleen, musta tuntuu, että ne ihmiset, jotka kiroilee, niin ne on jotenkin aina kauhean makeilevia sen asian kanssa, vaikka kiroilussa ei oikeasti ole mitään siistiä. Jep, ja musta tuntuu, että mä kuulostin äsken ihan pelleeltä ja noin kirosanat ei oikeastaan tuonut mitään uutta tai siistiä siihen mun puheeseen. Se oli vähän laiskaa kiroilua, et olisi edes mielikuvitusta käyttänyt. Jep, mutta entä sit jos kiroilee puheen lisäksi kirjoittaessa? Tuu. Moi. Moi. Aika paljon päätit sit kiroilla tonne Summerin Instastoriin. No joo, vittu mua vitutti, kun luit sä mitä siinä oli. Siis vittu mä en jaksa ihmisiä. Kaikki on jotenkin niin saatanan itsekeskeisiä. Kyrpii ihan vittu huolella. Sulla on kyllä pointti, mut en mä tiedä kannattaako sun somessa tolleen kiroilla. Et ehkä omassa somessa vähän enemmän, mut kyllä sä voisit ehkä miettiä kuitenkin. Okei, no haluaisin vittu poistaa sen syöttää jotain vittu. Tyyliin. Okei. Sitten äiti Teresa. No niin, vittu, nähdään. Noloa. Mm, somessa kiroilu oikeasti on vähän noloa, koska siellä sä itse päätät, mitä sä sinne julkaiset. Jep, ja se vaikuttaa ehkä vähän kovistelulta myös. Mm, ehkä meidän lopputulema on se, että liikakiroilu on noloa. Jep, kiroilu sopii joihinkin tilanteisiin paremmin kuin toisiin, mutta ei se ole koskaan oikein pakollista. Mm. Okei, ehkä lähtökohtana voisi pitää sitä, että koittaa välttää kiroilua, kun ei se kuitenkaan tee susta yhtään sen aikuisempaa tai siistimpää tyyppiä. Jep, mut hei, laittakaa lisää kysymyksiä Summerin Instagram-direkteihin. Tämä jakso oli tässä. Noi, moro.